Niin, mä kerron vähän kuulumisia pitkästä aikaa musta, että miten mulla menee. No siis, mä oon tossa noin 2 vuotta asunut Kangasalla. Eli en asu enää Tampereella, mutta muuttamassa Pälkäneelle pian. Niin, mitä mun pitäisi sanoa? Aina unohtuu sanat. Pitäisi varmaan kirjoittaa jollekin lapulle, mitä mun pitäisi sanoa. Niin, mulla on mennyt tosi hyvin. On ollut välillä vähän vaikeita hetkiä, mutta niistä ei oteta niin paljon. Niistä aina oppii vaikeista hetkistä uusia asioita. Että. Sitten niinku, mulla on mennyt 2 vuotta siihen, että mä oon, mulla unohtuu sanat. No kuitenkin, oon ollut paljon yksin 2 vuotta. Ei ole hirveästi ollut kavereita eikä ketään, kelle jutella. Niin nyt kun saa tätä uutta elämää Pälkäneellä, niin mä muutan mun miesystävän luo. Se on tosi hyvä uutinen, että muutan tänne. Nyt mä oon sen luona täällä tekemässä videoa. Miesystävä on töissä tällä hetkellä. Et hyvin mulla menee, mutta jos ei tehdä tästä niin pitkään, niin jatketaan seuraavassa videossa. Laita peukkua, jos tykkäät tästä videosta. Ja kommenttia saa aina jättää. Kiitos, moi!